Tehdään tuommoinen hummus, eli kikhernetahna. Mulla on 1 purkillinen kikherneitä. Mitäs tässä on? 400 grammaa itse tavaraa suolavedessä. Sitten mä laitan sinne pari valkosipulin kynttä tonne vanhaan uskolliseen, eli ikivanhaan Philipsin kutteriin. Saa nähdä kauan se toimii, mutta hyvin on toiminut tähän asti. Pari ruokalusikallista tahinia, eli sesam-siemen tahnaa. Sitten mä laitan sinne, tuossa on 1,5 sitruunan mehu, mä laitan puolet siitä ensiksi. Mä laitan sinne ihan pikkusen savupaprikaa, saadaan hyvä savun maku, suolaa, sitten mä laitan vähän espiletteen, eli itse asiassa cayenne pippurikin käy, mä tykkään espeletin mausta itse aika paljon. Ja sitten juustokuminaa, teelusikallisen verran suunnilleen noita kaikkia. Sitten semmonen desin verran oliiviöljyä. Ja mylly kiinni. Mulla on vettä, mitä mä laitan sen verran, mitä mä katon, että toi koostumus on hyvä tossa. Eli pikkusen kerrallaan. Vähän laitetaan sitruunaa. Oliiviöljyä. Suolaa. Eli noin. Nyt meillä on siinä valmis hummus. Ja tää on kyllä semmonen kanssa, mikä oikeastaan kannattaa ehkä tehdä pienellä etunojalla. Paranee pikkusen vanhetessa, eli huomiseksi maut tasaantuu ehkä vähän paremmin ja syventyy. Hyvä se on nytkin, mutta huomenna vielä parempaa. Noin, sitten sen voi laittaa esille se hummuksen astiaan vähän oliiviöljyä siihen ja paprikajauhoa ja ei muuta kuin maistetaan. Toimii joka kerta.